tervehdys. Jopas nyt sitten paukkas oikein joulusään, sillä ainakin täällä Helsingissä tulee räntää. Pakko kai tätä rännäksi on sanoa, vaikka Eskimoilla on kuulemma 22 nimeä lumelle, niin en tälle nyt muutakaan nimeä tähän hätään suomeksi keksi, mutta jotain valoa on sen tämän tunnelin päässä, nimittäin tänä aamuna 05.26. Pohjoisnapa oli kauimmaisena auringosta ja siitä seuraa tietysti se, että nähtiin talvipäivän seisaus. Tänään on päivä lyhimmillään, mutta vaikkei sitä nyt just uskoisi, niin tästä eteenpäin mennään kohti kevättä. Ja ainakin eduskunta tässä takana pääsi jo joulutauolle, hyväksyi viime työkseen valtion ensi vuoden budjetin ja palailee sitten vähän pidemmältä istuntotauolta vasta 7. päivä helmikuuta. Näet, vietetään valtiopäivien avajaisia, tosi edellisenä päivänä jo pitää valita puhemiehistö, että niitä valtiopäivien avajaisia pystyy sitten vastavalitun puhemiehistön voimin viettämään. Sen sijaan presidenttiehdokkailla ei tietysti ole kovin pitkistä tauoista tietoakaan. Toivon mukaan hekin saavat kuitenkin edes joulun pyhinä pikkusen lepuuttaa jalkojaan. Sen verran kovalta rupeamalta näytti se 2 tunnin seisomisvaalikeskustelu ilman taukoja Ylen vaalikeskustelussa. Jotenkin näyttää siltä, että tällä hetkellä tämänhetkisen mielipidemittaustilaston kärkikaksikko, eli Pekka Haavisto, Alexander Stubb, tuntuu lähinnä keskittyvän virheiden välttelyyn, ja iskun paikka olisikin ehkä siinä taaempana kyselyissä olevilla, että näillä kärkkyille voisi vähän niin kuin toivottaa hiukan ryhdikkäämpää kampanjointia tässä kohtaa, ja mallia voisi ottaa vaikka sieltä taaempaa esimerkiksi Lee Andersonilta tai Harri Harkimolta, jotka näyttävät melko rennon oloisesti paukuttelevan menemään, että tätä pikkuhiljaa saisi näiltä haastajilta muiltakin nähdä, että muuten käy niin, että jos ei mitään ihmeitä tapahdu, niin Haavisto ja Stubb paukkaavat kakkoskierrokselle. No, ehdokas numerot on saatu ja ehkä se sitten on se seuraava tai seuraavat mielipidekyselyt, jossa nähdään sitten, miten asetelma todenteolla oikein tästä kohti tammikuun viimeisen viikonlopun vaalipäivää kehittyy. Yhdysvalloissa tietysti ei joulurauhasta näytä olevan tietoakaan, kun Ukrainan tukipaketin käsittely venyy ja Coloradon osavaltion korkein oikeus kielsi entiseltä presidentiltä Donald Trumpilta tykkänään osallistumisen tuleviin presidentin vaaleihin. No, saa nähdä sitten, leviääkö Colorado kuoriainen vielä muihin osavaltioihin vai pysäyttääkö Yhdysvaltain liittovaltion korkein oikeus tämän Coloradon päätöksen. Se jää nähtäväksi, mutta uutena ensi vuodesta on taas tulossa varsin jännittävä. On meillä Suomessa kotoisat presidentinvaalit, Yhdysvalloissa presidentinvaalit, on europarlamenttivaalit ja Tampereella nähdään jääkiekon unelmafinaali Ilves Tappara, mutta ei nyt mennä asioiden edelle, kun nyt tästä joulusta ensin selvitään. Oikein hyvää ja rauhallista joulua.